yksi tyypillisimmistä somemyyteistä on se, että somessa syntyy heti kriisi, kun sinne mennään. No tämähän ei tietenkään pidä paikkaansa. Usein käy itse asiassa päinvastoin. Jengi menee someen siinä pelossa, että siellä syntyy kriisi, ja sitten tuotetaankin niin latteita sisältöä, että se ei yksinkertaisesti kiinnosta ketään. Et itse asiassa olisi parempi tehdä pikkasen sellaista kriisiherkempää sisältöä, jossa on potentiaalia syntyä keskustelua, joka on potentiaalisesti vaarallista. Koska jos te teette latteita sisältöä, mitään sanomatonta sisältöä, joka ei kiinnosta ketään, niin silloin ei ole mitään mahdollisuuksia myöskään syntyä kriisiä, eikä ole myöskään mitään mahdollisuuksia syntyä keskustelua. Kriisin aiheuttaminen ei tietenkään mikään itse tarkoitus, mutta se, että jos sitä vältellään kaikin mahdollisin keinoin, niin silloin sisältö jää epäkiinnostavaksi ja todella latteeksi. Vai mitä?